On niin jahtikaos päällä. On niin nämä hirviä. Sen takia otetaan metsästä ja olutta. 100-vuotinen juhla ollut. 4,7% laagerilla. Kuunnakaa. 100 vuotta sitten, 24.4.1921, perustettiin Suomen metsästäjäliitto. Metsästäjillä on alusta lähtien ollut yhteinen intohimo. Suomalaisen metsästyskulttuurin edistäminen ja eränkäynnin perinteiden vaaliminen. Perustamisesta lähtien olemme kulkeneet yhteisellä eräpolulla. Sen varrella on tapahtunut paljon ja sen kulkijoilla on kerrottavana monia hienoja tarinoita. Metsästäjäolueessa maistat kaikki ikiaikaisen eräkäynnin jo ja pyyntikulttuurin maut, jotka herättävät vivahteikkaat erätarinat elo. No. Maukkaiden riistarokin kanssa sopi mainitsi aromikas metsästäjä ollut, jossa rehtiä, havun, sitruksen ja sammaleen makua. Joo. Sammaleen makua. Laitila panimolta. Maistetaan. Ei tuomita ennen maistamista. Tietenkään. Metsälle ei sitten koskaan mennä kännissä. Muistakaa se. Ei koskaan. Se on välittömästi rikos. Mutta metsälenkin jälkeen ja riistan metsästyksen jälkeen on jopa suotavaa ottaa olutta. Joskus vähän tiukempaa. Hyvä tuoksu. Nyt on niin kova jano, että nyt maistetaan suoraan. Vitu kylmää, hedelmäistä. Kaunista. Vesi sateessa. Missäs muuallakaan? Semmosta se on metsästä jäädä. Se ei oo helppoa. Metsästäjät ei pelkää vesisadetta. Eikä ne pelkää metsästä ja 100-vuotista juhlaolutta. Ja on itse ihan hyvä makusta. Tässä on tasapainoa luonteikkuutta. Paljon piirteitä, joita puuttuu hyvistä. Tai siis perusoluista. No. Annetaan tälle 3,5/5 ja toivotetaan kaikille metsästäjille ja miksei muillekin on oikein hyvää juhlavuotta. No joo. Se nyt on mennyt jo se varsinainen 100-vuotispäivä, nyt on juhlavuosi. No. Hyvää juhlavuotta. Näin mennään.